Jos te olette nähnyt se mun shorts-video, missä mä rakennan tän mun mummilassa, niin teidän kannattaa katsoa myös tää. Elikkäs tässä on toinen tämmönen. Tilasin, tai siis kävin hakemassa tori.fi:stä ostin 20 Sourare. Siinä oli alkuperäiset ohjeet. Tässä on vähän puuttuu paloja plus tarrat. Niin tosta puuttuu ja tosta puuttuu. Mutta mulla on tässä vähän näitä, niin mä laitan ne. Ja sit mulla on vanhat tarrat, mitkä mä myös lisäsin tohon. Niin mä voin laittaa ne tähän. Mutta no niin. Okei, niistä riitti yhteen riviin, mutta nyt siis laitan tän yhden takas. Okei, mä saan sitä ilman tätä. Mä saan sitä kamerakädessä. Nyt se on korjattu. Tää toinen puoli vaan jäi tolleen, mutta ei se haittaa. Sit laitetaan tarrat. Aivan sairaan.